turkkalainen huora, niin mennään muutti rantahon vittu siskon asuntoon. Meno, eikö mä jätän vähän tähän vittu boksereita, niin vittu jätän ihan varmasti. Sieltä hakee kuule vitun saatana vittu huoran perkele. Vaatteet tähän, kun mua ahistaa, sitten kun tuu käymään, no tulee niin ihan varmasti, että suskilla on kämppä tyhjänä, niin tässä on sun kämppä muuten. Jätän nää sun pitun rääsyt